pitkästä aikaa. Mahtavaa. Itse kun tiedä, oikein tiedä näinä päivinä, että uskaltaako enää halata. Eikö noista häirintäjutuista nyt ole jauhettu ihan tarpeeksi? Ei se nyt kuitenkaan niin tavallista ole. Hey, what the hell? Don't fucking touch me! Toi äijä kouras mua perseestä. Mitä? Oikeesti? Ootte ihan kunnollakin. Nuorina oli kyllä hirveästi näitä niinku huuteluita. Mm. Kevät sukkikset sulla. Pukea sua, kun on noin nätit sääret. Ja sitten oli näitä, jotka lähti seurailemaan kadulla. Mut nykyään tietty harvemmin. No niin. Niin on. Se oli semmoista silloin. Sulla oli joku keissi, Karisalo. Tässähän näitä olis, minkäs haluat. Onko se työpaikan jatkut? Pomo, huumaus, alaikäinen, kotkamöripäivät. Onkohan se raiskaus vähän liikaa siinä? Vieköhän se ehkä vähän tehoi siitä mun lopun taposta? Ettei se Jari koskaan ole mua kohtaan ollut mitenkään epäasiallinen. Et sä voi kertoa tommosia asioita ja heittää niitä ilmaan! Miks sä oot tommonen hiekkapillo? Varmaan sulkin hävettää miesten puolesta. Kaikkien maailman miesten puolesta. Tällaisena iltana pitää ruveta kaivamaan tällaisia negatiivisia asioita. Ja nyt minua tullaan syyttämään tämmöseen sallimisesta. No ei pepena itseään. Mitä sillä ei aikaan saa? Muttais mennä läpi sitä. Muttais mennä sinne ottaa sitä munista kiinni ja katsoa, mitä se reagoi. Auttakaa joku! Suomi ei tonne tässä, jos neuvoa saan. Tattu mä pääsenkin. Tää on tätä ruisleipää. Niin kuin Puokalla Jussikin aikoinaan. Aattele, jos alkaisit täällä aukomaan juhlailtana juttuja, niin kyllä saatais olla monttu auki. Täällähän itkee kohta kaikkia. Voi herran jumala, voi herran jumala. Siinä on juhlat. Siinä on juhlat.